Loistavaa Elsi! Hyvä on! Lavissa! Pidetään sitä palloa, niin helppoa syötää vaan! Ei roistuta! Mut on vähän Elsi, hyvä vielä! Seuraa Luna, seuraa, hyvä on! Ylöspäin! Nostaa keltainen lähelle se merkkaus! Ainu! Eva Isla! Jalalla Isla ennemmin! Ei samaan! Veliel! Nostava Elsi! Boksiin! Yes! Hyvä tytöt! Elsi, nostat vaan sinne, kun meet, et mene ihan niin syvälle, mutta jos syöttö tulee, niin pääset vetää. Sit jos kääntyy, niin heti alas. Vielä Isla! Ei pääse juoksemaan ohi! Vastaan, peittää! Pysykää jaloilla niissä peitoissa! Vähän kauemmas, ei metrin päähän! Elsi merkkaa se 16 selän takana. Laidan, ei samaan! Ja vielä! Elsi peitä, älä lähde sinne keskustaan! Ylöspäin vaan! Kovat syöttö! Veljet! Niina, älä laske! Ei oo mennyt 3 miljoonaa. Lähemmäs Saaria! Ronja, lähemmäs Saaria! Ja nostaa jalalla! Ronja, lähemmäs Saaria! Ja tolle kenttään, toiselle puolelle. Ameli! Vielä vaan Islaa, vielä paine! Elsi nostaa vähän mukaan! Elsi tuon keltaiselle viivalla! Ronja, Niina maalille! Tärkein! Eteenpäin! Vielä vaan Love! Vielä Love! Leveys Elsi, leveys! Peitä! Ja nyt alas vielä! Hyvä Love! Ensi ottaa laita. Laitakin! Elsi laita! Tätä alemmas. Vielä. Hyvä Love, saat Hyvä Love! Puhe! Ja loppuun asti Isla, loppuun asti! En meni taas! Iltsu vähän vastaan, älkää pudottako sinne boksiin turhaan! Ronja, Elsi, Saaria! leve! Tänne! Jalalla ylöspäin, iso! Hyvä, saat Elsi, saat! Sen Elsi vielä! Hyvä, meitä! Laitaan! Saat Elsi, saat! Laitaa ennemmin, kierrätetään ja sit ylös. Keskusta tärkein. Vielä. Mevon Lara, vielä on Elsi, saat sen, vielä, kovaa nyt. Hyvä, saatte! Toinen on Meli, go! Me niin vaan. Ei roiskentaa! Nyt tytöt vähän leveyttä siihen peliin, taas pusketaan keskellä. Rameli, osa sekön. Rameli, me vaan
lähemmäs, vähän lähemmäs. Täysellä Ronja, keskusta. Siellä menee sun pelaaja. Hyvä oli tytöt! Sit omille! Rameli! Ronja, keskusta. Kasmelli! Lintsi valmistaudu. Kuuntele, Liina on tuolla keskusta, maalin edusta. Se on nyt Ama, sun paikka. valmistaudu. Peruta. Apuja! Kohti. Sahari, kohti. Laita ensin, laita! Tulee! Hyvä Luna! Käänny ja haasta! Väleihin vaan, ylös vaan! Hyvä oli! Saat Lana! Vielä! Kovaa! Saat! Vastaan nyt, tytöt! Isla pelattavana! Ja veto! Vielä! Kovaa! Ehkä kohta. Vielä vaan Isla! Hyvä Lara! Kohti. Vedolle jos pääsee! Hyvä Elsi! Kovaa vielä! Loppu asti! Vale! Kääntyy jo! Vielä Isla, vielä duuni! Saade Mellinen! Saade vaan! Elsi merkkaa! Luno! Saade! Hyvä Love meitä! Jalalla vaan! Vielä vaan Love! Ja muut nostaa mukaan, ei voi prässää yksin! Saat Lara! Sielsi! Vielä Elsi, vielä saat sen, kovaa vaan, vielä saat sen, kovaa vaan! Hyvä Elsi! Vielä on! Tämä oli Luna puhe. Hyökkäys vaihtaa! Vedä yhtä. Kerrotaan. Sitten takkiin päälle. Hyvä oli tytöt, hienoa duunia. Pysykää vähän liikkeessä. Saari liikkuu niin, että tuolla voi syöttää. Saari, vastustajan viereen. Mut vähän kipristele vähän niitä varpaita ja kävelkää vaikka, pysytte koko ajan liikkeessä nyt. Jepa kanssa. Peitä Sara, hyvä liike. Käytä alla, hyvä ja sit... Ihan hyvä. Vielä vaan, kovaama. Peitä Elsi nyt, hyvä. Ja sit mene! Vielä kovaa! Hyvä oli tytöt! Elsi! Vaihto! Hieno peli, Elsi. Sahari, älä mene liian. Sahari kuuntele. Älä mene karkuun. Silvaan. Sulle voi pelata. Elsi, siinä on hyökkäjä lähellä, niin muista, että sä jäät enemmän peittää sitä laitaa. Ja sit se on hyökkäjän duuni juosta sinne prässäämään. Et sä oot aina niinku siinä vielä varmistamassa. Sitten nämä meidän avauksissa, niin sä oot ihan täysin paidassa. Et pystyt käyttämään sitä koko kenttää, kun meillä on pallo. Syötöllä! Mun vesi on. Hyvä Iltsu! Ja Ilona. Kova! Siellä Melli! Mene bara! Laiton! Peitä, Marli, peitä! Kovaama, vielä puske, vielä kovaa ja lähe Ama! Etäisyys. Kovaa nyt tytöt! Ei jäädä katteleen! Niillä on selkä teihin päin, niin puskette täysiin päin! Vielä vaan! Nyt duuni vaan! Vielä Ama, vielä! Prässää! Sun pitää auttaa! Hyvä tsekki, Lama. Valinta keskusta! Hyvä Nama siinä, ei tarvi mennä alle. Nyt on sun! Love! Ajoissa! Ei keskellä. Vielä Marli pelattavana. Käänny vaan! Ama täysin ylös! Ama!
joukkue juokse paitsioon, niin meet vaan ylöspäin. Vielä Lintsi, vielä kovaa. Love tuki, hyvä. Hyvä Madli. Enni on. Pakit levee, rauha Enni. Madli on. Taito. Hyvä oli. Mene ama täysiä nyt Madli. Ei, sä jäät. Vielä vaan, kova, hyvä tytöt. Luna. Jepa. Ota. Jepa ei oo valmis. Noniin, tuu sit. Saat ottaa pipon. Noniin, mene. Ja Jessica. Hyvä Luna. Hienoa peliä. Iltsu, älä lähe. Vielä. Kova nyt. Madli kiire. Siinä hyvä. Ja vedolle. Pelissä Tinden. Shoot. Vedolle. Hyvä oli. Just näin kauempaakin kokeillaan. Madli, pakita vähän. Pakita vielä. Pakita. Tää lähti jo! Vapa! Rauhassa! Ei haittaa! Vielä Love vielä! Ama! Mene vähän laidempaa, vähän vastaan! Faba, Melli, Faba! Hyvä on! Ei oo ikinä vaan yhtä pelaajaa. Se ollaan vähän pulassa, jos se menee ristiin ja se seuraa minne päin. Pitää vaan muistaa, että se on oma paikka katsoa. Pelaaja voi vaihtua. Madli peittää, kuka seuraa? Jepa! Iltsu, ei niin. Taas luoda, bring in! Kova Madli, kova! Prässi! Nyt pitää tuntua se prässi! Hyvä! Ja rauhassa, Madli on. Takaisin vaan! Jessica, kato minne! Vedolle vielä seuraa, hyvä! Hienoa tytöt. Seuraava kun saadaan pallo, niin... Vielä ama, älä juoksee ohi vielä! Hyvä oli Jepa, ja sit oma paikka, putoo vähän, hyvä oli! Mennään! Raamelli. Seuraa Jepa! Madi, älä lähde liian käsin alas! Katse ylös. Vielä, peittää! Jepa, älä kadota sun pelaajaa! Entä vaan? Rauhassa Enni, Jepa levee! Alppuri keskustaa kohti Iltsu Saharia. on eteen! Kohti Saharia. Jalalla ylös, Saharia. kun on tilaa tytöt! Iltsu, lähde nostaa vaan rohkeammin suoraan ylöspäin, ota se 10 metriä tyhjää pois! Madli, me! Lähde vaan vähän. Haistele! Iske! Vielä! Hyvä Malli. Vielä! Loppuun asti nyt! Hyvä oli! Pakko mennä Madli loppuun asti kun lähtee! Aurelia, liiku tuohon väliin. Liiku väliin, hyvä. Vedolle! Yes! Hyökkäysvaihtoa! Hyvä veto, Love! Petri. Tuohon niitten hyökkäjien väliin tuohon keskelle. Et mahdollisesti Maisa löytää sut sieltä. Hyvä duuni. Siinä Sara, eteenpäin. Mä tytät molemmat Vähän liikkeestä vähän pääset nopeammin nosteet. niitä syöttää liikkeelle. Voi Keskelle. katsoa niitä laitoja siellä lepuudella kasaan, jos tulee vastusta. Vielä on Lara! Nyt iske! Jatketaan tää sinisen vaparilla. Saharit ylöspäin.
Yksi eteen. Isla, sieltä. Leveydestä. Lara peittää keskustan. Levo meni, levo. Lopa! Vielä, Love, missä oot? Älä roiku niin kaukana omasta pelaajasta. Hyvä oli, Iltsu. Värtys. Vielä peittää. Pallon edessä, pysykää jaloilla. Pallon eteen ja jaloilla. Rammota! Hyvä vielä. Madli nostaa vähän sinne. Vastaa vähän Jepaa, Ja rauhassa laitaan. Kova vaan Lara, kova vaan. Vielä on. Peitä. Hyvä oli. Me vaan ite, yksin oot. Pidä Love. Madli, Madli, liike, älä mene sinne sumppuun. Hyvä syö. Hyvät tytöt, vielä on Lara. Ja omille. Vastaan yksi. Hyvä on. Hyvä. Yes. Ei haittaa. Ihan hyvä tytöt. Ihan hyvä. Revo, keskellä. Vielä. Duuni. Jaksaa vielä. Isla maali edusta. Vastaavaa. Hyvä oli. Vastaan. Jaamille. Liikuttaa. Ja sit maali eteen Isla. Liikuttaa. Vielä. Siellä on huokosta. Kikkaa. Ja laittaa. Hyvä oli Jepa. Me vaan Madli. Me ite. Love vaihtuu. Varpuu, vaihtoon. Aurelia. Hyvä duuni Love. Hieno maali. Selkeästi väliin. Sahari, tänne päin. Liiku. Isla menee. Peitä Lara. Vielä Isla. Avago! Lähde vaan. Siihen boksiin jäät varmistaa. Karmelli! Pari minaa hyökkäys sit Sara, pääsee. keskusta tärkein. Tänne päin. Ei vielä tarvi, mä sanoisin. Iltu tarkasti omille. Hyvä. Laita oli hyvä Isla! Fabo! Melli, Fabo! Vielä! Ja maali vaan. Hyvä on tytöt, vastaavaa Iltsu! Hienoa! Ennubaa Melli, ennubaa! Hyvä Elsi. Madli mukaan, me vaan! Tulee! Kohti vielä Sahari. Vedolle jos pääsee! Me vaan Elsi! Varo vähän tukkii keskustaa. Kova. Ees, nyt täytyy Vielä vaan Elsi! Sunnon! Hyvä Jepa! erinomainen hyökkäys. Nyt löytyy ne kaistat, mistä päästään eteenpäin. Lisää. Keskusta tytöt pitää vähän tukkii huolellisemmin. Etupuolelta verkkoa, kova nytte! Ensi kovaa peitä. Vielä! Hyvä Madli. Hyvä oli! Läheltä nyt verkkoa, keltainen nostaa ulos sieltä boksista! Ulos boksista! Kova. Kas. Älä putoo Jepa, älä putoo!
Hyvä oli vielä. Vielä Elsi. Tässä on Madli. Vela. Me vaan lähde vaan Lora lähtee, hyvä oli. Football! Kotpa! Ennu vaan. Sätt in det! Vielä paine. Vielä on Madli. Kokeile. Kohti palloa! Siinä, kohti palloa! Älä maaliin! Madli ei hätää, kun ollaan hyökkäyksessä. Pidä vaan. Tytöt hyökkäysriisuus. Luna, sinä myös. No joo. Vielä vaan Elsi, vielä on. Velko min! Iltsu on keskellä, ei tarvi puskea sinne hyökkäykseen, hyvää. Ja sit laidat levee. Mennään helpolla vaan! Laitojen kautta ennemmin nyt tytöt, kun pusketaan sinne keskelle. Ennin pallo puhe. Hyökkäys vaihtaa, Enni rauhaa, hyökkäys vaihtaa. Iltsu vaihtaa. Hyvä tytöt, hyvä duuni. Taas oli hyviä paikkoja. Saadaan hyvin painetta sinne. Vielä jo pääsee vedolle. Voi vaikka yrittää vaan tökkästä, kun tosi lähelle päästään maaliin, niin se saa sinne vedolle. Niiden kaikki pelaajat tulee siihen eteen. Mä tiedän. Se menee vähän sumppuun se maali edusta. Vielä oma. Ensi seuraa Ennin palloa. Ja rauha, pakit levee. Helpolla nyt. Valppuri, palloa kohti! Ja rauhassa, ei oo kiire, pidetään se palloa. Välit kiinni! Vilja! Ei haittaa. Sitten kääntyy keltainen merkkaa Elsi selässä. Mulla on tämmönen lämpi. Sä tiedät, mä oon pelissä aina tällä. Jepa pysyy siinä, älä liiku siitä. Vastaan. Pakit puheet. Kiva mennä suihkuun sitten kun kouluun. Sit se on ihana. Valppuri, kuuntele! Sit mä tunnen Väli Sahariin pieneksi! Vilja! Lähemmäs Aurelia! Välit kiinni! Mutta aina kun sä pystyt... Lähemmäs vielä! Tuva! Lintsi. Sitten kun pallo menee laitaan, kaikki juoksee palloa Ylöspäin. Pyri Vielä vaan. pelaaja. Valppuri lähemmäs Saharia! Varmaan latata YouTubeen. Okei. Sitten. Käänny! Se on Sipu-Arjerna T2013. Madli keskemmälle nyt, et sä voi olla leveällä kun pallo on siellä. Eteenpäin! Hyvä oli, mene vaan ensin ja vedolle! Hyvä Madli! Vielä! Äiti näkee matsin. Puhe! Go! Jessica varo! Hyvä yritys! Ut på bredden! Bra Melli, fint spelat! Hyvä! Vastaan nyt tytöt palloja ja sit vetoja! Hyvä Amanda! Älä lähde Madli! Hyvä tsemppi! Siellä on, nyt saat sen, meidän hyvä. Ama, laita ylös! Ama, yrit kääntyy sinne laitaan ja me laitaa ylös ennemmin kuin mennään sinne keskustaan. Vielä Elsi, loppuun asti. Seuraa Jepa. Luna merkkaa. Hyvä on Enni, rauha. Pakit levee. Yleensä suojaa silleen, että mä laitetaan sen saisi tosta. Sivuttaa. Madli on! Ama nyt tänne, käänny tulemaan! Ei keskustaan! Hyvä Elsi! Madli!
ulos, ei keskustaan. Hyvä tsemppi! Ylöspäin Ama, ylöspäin, ylöspäin. Litsi! Vielä Jepa, ei pääse. Hyvä kääntyminen Inari. Lisää. Hyvä pallo, hyvä yritys. Vamos, chef! Täysillä alas. Omille! Kun niillä on pallo. Mene vaan, ensin loppuun asti! Yes! Maali! Puoli aika, tytöt! Se oli niin hieno. Au! No niin, ottakaa kun on SV-huuto vielä. Okei. Pikku Peppi on nyt Niille yhteen. Mä vaan tsempiltä. Eli mennä nyt vasempaan. Joo.
Teättä. Onhan toi kuollut. Saus vähin nyt tää lähellä. Ihmeen neppailua. Joo. Varmaan puolessa oli tässä kyllä. Nu kommer de in i boxen, då är det bara att bomba in. Ja. Kakkoset jäi tuossa alkuloppu. Ja sitten kai sen ja Mä ainakin Levele Vilja, levele Vilja! ai niin, kun peli oli niinku ihan Seppo Seitto vaan saadaan eteenpäin, mennään. sieltä ei kukaan Hieva vielä. Ei mennä samaan, ei mennä samaan. Peitä, Jeppo, pysy jaloilla, peitä, ei rynnätä. Rauhassa, vielä. Tuhittele vaan. Ei tuu! Vielä Elsi, Jesi. Hyvä on Luna, peitä, ei pääse kääntyy. Taas kotimaissa. Pois vaan, hyvä Elsi, me vaan. Vielä paine. Jeppa peittää. Vähän kavennat, Jeppa. Vielä Jeppa. Poista erityis. Me vaan Madli! Ei haittaa, hyvä oli Jeppa, pois vaan. Hieno SP! Maalipuolet kiinni pelaajat. Kenellä on 3-2? Tytöt, kaiken löytyy. Tämähän on koko iso. Siksi se kiva. Pakit leveä ja riittävän alas. Mun varpaat jääkallikansissa. Me ollaan Suomessa. Hyvä Luna, tyhjät pois. Ei haittaa uutta vaan, ei haittaa Luna. Kääntyy vaan, Jepa. Lavisa. Laita jo eteenpäin. Nopeammin palloa liikkeelle. Leve Elsi, leve! Käänny Jepo, käänny! Jepo, laidan kautta kierrätys! Vielä vaan, duuni! Vielä eteen! Tämä! Enni jos olisi ehtinyt, niin olisi ottanut se on kulmaa. Elsi. Jepa, ei sinne. Siinä. Ei tarvi mennä tolpalle, mut peität siinä. Hyvä oli ja sit ylös. Hyvä. Vielä vaan loppuun asti. Vielä on. Iske. Hyvä oli Love. Vielä saat. Peitä vaan. Ja omille. Hyvä oli. Käänny. Ja ylös. Ylös vielä. Tytöt, muistatteko laidempaa niitä syöttäjä sinne tyhjään tilaan. Ei tarvi mennä jalkaan ne pallot. Anna mennä. Hyvä. Elsi heittää. Ylöspäin. Mene vaan. Ohi vaan. Vielä Elsi, vielä. Mene vaan. Mene jalalla ennemmin sinne ylös laitaa pitkin. Sitten kun ollaan boksista ohi, niin sit mennään sinne sisäänpäin. Älkää liian aikaisin sinne keskustaan. Käänty. Laita ylös. Enemmän laitaa pitkin ylös.
Alapuolelta, alapuolelta. Siitä. Lepää vaan. Reppu heittää eteenpäin. Kovaa nyt, kovaa nyt, kovaa nyt, kovaa nyt. Ja vielä, ja vielä. Peitä, peitä, peitä. Tuu vaan Jepa, hei. Linkki ylös, ylös, ihan hyvä. Sinne voit mennä ihan sinne boksiin. Sinne. Käänny vaan. Ja uudestaan, Jepa heittää. Laskesit heti ja Elsi, hyvä liike. Ja nyt viivaa ylös. Sinne noin. Vielä vaan. Vielä on. Vielä vaan. Jalalla. Hyvä on tytöt. Käänny Elsi, käänny. Peitä. Älä mene palloon. Sinä peität laitaa. Tuppi, otetaanko mekin? Tuppi, otetaanko mekin? Ja ootas. Ei sille nauhat auki sen. Noniin. Joo, te voitte rupea riisuun. Vielä lunoon. Leveelle. Kuljeta. Madlion. Hyvä on tytöt. Vielä. Kokeile. Ännu vaan Melli, hårt, du får den. Saa vaan Melli näiden hårt. Jepa, peitä täältä. Älä lähde Lunainen. Mennä vaan Liitsi! Vielä on! Melli Pekka! Vilja, kun Sarella on Hyvä. pallo täysin Hyökkäys voittaa! Nyt sä juokset eteenpäin ja Saralla ei Menkää vaan, ole menkää nyt tytöt! täysillä tänne reunalle. Hyvä oli vielä Jepa, alaspäin Jepa. Hyvä pallo oli, hyvä Luna, vielä on Lara, saat sen. Melli on! Vamos, Joseph! Hyvä oli tytöt! Omat paikat, mistä lähetään? Jepa, tuu tänne laiden. Yes! Hyvä tytöt! Vielä muovaa. Vielä! Hyvä! Istumme! Hyvä oli! Ei haittaa! Fabamelli! Yksi lähelle! Ei molemmat! Siellä on! Hyvä pallo! Hyvä yritys! Vielä! Vetää vaan! Hyvä on tytöt! Hieno peli! Hyvä on tytöt! Omat paikat, keltainen kääntyy! Aurelia! Toinen. Padli, selkää! Ja vastaan yksi vastaan ja toinen tukee! Hyvä Luna vielä saat! Enni on! Leve ja rauhassa! Iltsu, pallo haltuun! Rauha. Omille vaan helpot syöttö.
Love vielä. Vielä pysykää edellä. Hyvä Luna, hieno. Me vaan Lara, täysiä vaan, Melli mee. Kompa. Yes. Hyvä oli Sara, nyt nähtiin kivasti mistä päästään. Liike. Älä lähde Isla, pysyt siellä. Maali kohti. Maali kohti Isla! Hyvä oli. Hyvä on tytöt. Aurelia vaihto. Maisa, Aurelian tilalle. Lara on täällä laidassa. Hyökkää Terel, mennään kovaa. Vielä on Isla. Nosta vaan. Vielä. Hyvä on tytöt. Venari. Maisa jää tuohon väliin. Mennään eteenpäin ennen vetoa. Hyvä on Iltsu. Kova veli, kova. Vielä Madli loppuun asti. Meillä oli keskellä pelaaja. Käännä päätä, että tiedät, mistä me päästään. Papa. Katso maalle. Hyvä. Vielä vaan Isla. Vielä vaan. Pajet. Papa. Maalille Lara, maalille. Siihen. Hyvä on tytöt, hyvä yritystä. Tärkeä tulla varmaan. Saadaan pallot ihan tänne laitaan. Heti menee. Tekkabaa, Melli, tekkabaa. Kova. Melli on ensin passimaan. Ei Tampere. Kava sieltä. Yes. Bra passning. Hyvä oli tytöt, hyvä yritys. Miten huoneelle passimaan? Tää on Sippola Braamilla piiriössä huoneelle. Jees, nyt oli hyvä Inari. Hyvä hyökkäys. Sama, ylös. Peitä Iltsu, ei tarvi riistää. Kompa! Hyvä on. Hyvä oli Iltsu. Liina vaihtaa. Riittää Iltsu, että peität sen tilanteen, ei tarvi aina riistää. Aha, kova nytte! Ja annetaan niille aikaa! Kova nytte! Ja pallo liikkeelle! Hyvä oli ja sit mennään! Hyvä pallo Lovi! Vielä Madvi! Eli pa nu! Go! Katte! Taala! Ei! Hyvä yritys! Isla vedot seuraavaa! liikkuu, Jalat tuleva liikkeelle, heti syöttää. reagoidaan! Hyvä Lara, vielä on sun! Hyvä, hyökkäys vaihtaa! Liike! Ama maalille! Henny huoneelle mut puolelle. Henny tänne innekin mutta huoneelle. Henny saada hyvä kannu siitä. Kyllä totti puuttuu, se Madlin ruokkavat millä se saa. Kova nyt niihin palloihin! Ja vedolle! Hyvä on! Vasurilla vaan, ei haittaa! Mä tiedän! Maisa, liikku linjat, sulle voi syöttää. Pyri löytää ne välit sieltä taas. Tipu vaan Luna! Iltsu jeesi! Melli kantempaa! Mennään! Hyvä on vielä Luna!
Ehit Love, ehit eteen. Pysy edessä, hidastaa. Eli kom, Minna. Ännu, pressa bara. Det var bra. Iltsu. Joo, mä menen autoon, mä oon nopea vaatteet ja sitten mä menen. Haetaan pitkin vaan. Siellä. Ama, hai. Jalat liikkeelle nyt tytöt duuniin. Sieltä tulee kylmä, jos te seisotte. Meni, kom. Heti kiinni, ei pääse. Hyvä Iltsu vielä on. Kom. Mennään, vapa. Iltsu heittää. Iltsu heittää. Sara, keskustassa tärkein. Ihan vaan, laittaa vaan ylös. Ännu vaan, pressa vaan till slut. Pressa vaan, du får den. Luna varmistaa. Vielä vaan. Hyvä yritys. Madli. Sen piensi. Takki. Hei, mä en saa mun juomaa. Melli derastaa. Kante vaan uppåt. Mennään! Loppuun asti, Amo, loppuun asti! Vielä! Joo, meni, go! Vadikka! Hyvä oli Liitty, hyvä yritys! Itse olisit päässyt kääntyyn. Mutta ei haittaa, ihan hyvä peli. Mennään! Loppuun asti, Amo! Itke vaan, Melli! Yes. Tama! Ennu vaan pressa! Yes, bra Melli! Nopea heitto, mennään. Mentävä, Edin. Vastaan! Vamba! Ven! Edin, sobii! Se bravo! Peruta sanotaan, se ei tuu yli. Litsiä! Tärkein. Seisat siinä, niin kastaa jeen. Vastaan! Hyvä Iltsu. Käänny, Amo, haastaa! Eteenpäin nytte! Hyvä oli tytöt, hyvä peli! Liike vaan! Vielä! Amo on keskellä! Nopeammin syöttöjä, Love! Mene vaan, Amo! Jeesi, Amo! Lähelle vaan, Haku, lähelle, Amo! Vielä on! Vielä! Saama! Vielä vaan, Amanda, vielä vaan! Den, mut katte! Få siellä! Vielä on! Nyt oli eka ehkä mikä meni väärin. Sahari, liiku niin, että sulle voi syöttää. Tytöt, hyökkäys, pakki, vähän liikettä. Liikettä. Olisi maglia kalikka. Ja kädellekin liikettä. Hyvä oli ja vedolle! Koska muuten mun
Komba, du hinner. Venba, komba själv. Maali. Hyökkäys vaihtaa. Uno. Hilja, selkeästi palloa kohti. Luna, Pyri auttaa Sara siellä, jos ne kuljetaan hyökkäys kohti. kentälle. Ai minä! Sä menet vakiksi ja hyökkäys menee kentälle. Nyt on jo kiire. Nyt saalis pitäis olla siellä. Ei ole päässyt pelaajaa. Vielä laitaan! Komba själv! Det är bra! Kanten upp hölret i mitten! Komba Melli, komba! Etsukas. Lara. Lähde vaan ylös. Ei haittaa, hyvä. Kova nyt, vielä eteen tytöt, älkää päästäkö niitä eteneen. Ja laitaan! Vastaan! Merkkaa nyt keltainen! Ai tolleen vaan. Madli. Nyt. Ja Madli ehkä pääsee kentälle, mutta ei luultavasti. Joo, ihan oikeesti älä missään nimessä omaa sitä. Mene vaan Isla! Loppuun asti paine! Keltainen nostaa! Joo, ja sit vaikka teillä silloin on itse sukka, niin ei se varmaan niin paikalla. Ei se niin. Hyvä oli! Rauhassa vaan! Isla leveä vähän! Onks tässä siis vielä niinku, pelataanko yliajalla? Ei, pelata 2 minuuttia vielä. Niin, mutta tarkoitin siis, että pelataanko yli kenttää. Hyvä oli Isla! Hyvä Tseppi! Ei ollaan vielä kenttää ajalla. Tänne varmaan kukaan. Eikö sun puhelimeen riitä? Toivottavasti ei. Lumisateessa. Vielä! Madi, älä putoo vastaan! Ylöspäin! Hyvä oli, vaikea pallo, hyvä oli Lara! Kunnon syötöt, ei neppailla siellä keskustassa! Ohi! Me vaan... Rää! Hyvä Melli! Vastaavaa! Alakattas! Alla on! Sain on enttitop! Ei saa jäädä keskelle, laitoja nyt isompaa palloa ylös, ei tarvi laittaa joka kerta sinne keskelle! Pikkusen mettä. Pallon edessä pitäisi olla joku siinä, ei vois päästä vetää siitä! Mitä siinä tapahtuu? Ei mitään. Ensimmäisenä tytöt pallon eteen! Tapahtunut yhtään. Rauhassa nyt ja laitojen kautta! Komba! Enu basta Timo! Hebra! Ilkku! Noin meinaa. Mevaa, käänny yksi omaa.
Tästä vaan Velli. Nää. No laukku. No laukku. Näkeekö siinä? Joo, mä laitan sen. 8. Vare. 20. Käänny. Hyvä oli. Vielä on Lara. 1 tulee. Hyvä tytöt.